Mitä täällä Madettoja salilla on tehty, että yleisö tänäkin syksynä uskaltaa tulla konsertteihin? Yleisömäärä on rajattu, eli Madettoja salin kapasiteetista noin 40% on vain käytössä sekä yleisössä että täällä aulatiloissa. Tietenkin huolehditaan turvaväleistä. Meillä on käsidesipisteitä paikalla ja pyritään välttämään jonotusta joka paikassa. Eli portaittain lasketaan saliin sisään ja myös salista pois. Tärkeää on kuitenkin se, että yleisö myös itse huolehtii, että niitä ohjeita, mitä täällä musiikkikeskuksella annetaan, noudatetaan mahdollisimman hyvin. Madettojan salissa nyt, kun yleisö ostaa lippuja sinne, niin se pohjakartta näyttää vähän uudelta. Mikä se on se uudistus? No, myös siellä ollaan siis tehty turvavälein paikat, eli siellä on myynnissä joko yksikköpaikkoja tai kahden vierekkäisen paikkoja, jotka on tarkoitettu samalle perhekunnalle. Eli jos henkilö on tulossa yksin konserttiin, olisi tärkeää, että hän ostaisi yksikköpaikan ja sitten kaksi vierekkäistä paikkaa, jos on tulossa pariskuntana. Jos on tulossa suurempi ryhmä, niin silloin voi olla yhteydessä meidän tänne toimistoon, me pyritään järjestämään paikat niin, että esimerkiksi 4 tai 6 henkeä perheestä pääsee vierekkäin. Orkesterissa soittaa 70 muusikkoa, jotka juuri näinä päivinä ovat tuolla salissa aloittaneet harjoitukset. Miten te huolehditte orkesterilaisten terveydestä ja hyvinvoinnista? No itse asiassa jo parhaimmillaan varmasti lavalla on noin 70, mutta tänä syksynä semmoisia konsertteja ei tulla näkemään. Me soitetaan koko syksy pienemmällä jousistolla ja turvavälit on vähintään 1,5 metriä lavalla, jolloin esimerkiksi tällä hetkellä siellä taitaa olla 48 muusikkoa ja se on aika lailla maksimi koko syksyn ajalta. Osittain sitä alun perin suunniteltua ohjelmistoa on myös jouduttu siitä syystä muuttamaan, mutta tällä hetkellä lipunmyynti on aina kuukausi kerrallaan ja eletään aina voimassa olevien rajoitusten mukaisesti ja pyritään toimimaan vastuullisesti myös oman henkilökunnan kanssa. No, miten tämä kaikki vaikuttaa tunnelmaan ja taiteen tekemiseen ja luovuuteen täällä Madettoja salilla? No, täytyy sanoa, että kun maaliskuun jälkeen ensimmäistä kertaa orkesteri soitti eilen yhdessä, niin tunnelma oli iloinen ja kupliva ja odottava. Ja vaikka kuinka monen suusta tuli, että kuinka ihanaa on taas soittaa yhdessä. Että mulla on semmoinen olo itsellä, että arvostetaan tällä hetkellä vielä enemmän sitä taiteen tekemistä ja se kyllä näkyy ja kuuluu.